olohinta, oot sä valmis maksaa? Tiedät, että koko Ekat 15 vuotta Ogelissa, nykypuolet vuodesta jossain hotellissa. En mä skagaa tai bragaa, vaan kuulus rapaa, pataa. Anna mielipiteet ja jakaa. Ei oo aina mennyt lapaa, muuten muuta muun tapaa. Niin petaa kun makaa, ja mä takaan sulle ette puske liikaa. Ville väli liian diipit ajatukset viinaa. Muut kuka tuli tänne pelkää. Naamaa tullet vaan kämmen selkää. Tuli veljekseen tekee, niin et henkselit repee. Lähet baby, mege, rege. Ihan sama mulle, miten sen sulle. Tässä on Mac Boss. Sorry baby. Välillä on kiire. Joo, otsikko niinku Samantha Jones ja Makkariso vastassa Bose. Kun lähioma vierasta punaviini. Ei bossille mitään jos muna hiipii. Sydän lyö, yhden illan yö. Älä bossi ikinä litsareen lyö. Jos on bisneksi laita niinku Stig. Puhelimet kiinni, puhelimet kiinni. Mä unohdin sun synttärit. Mä oon pahoillani baby. Mulla oli jotain muuta tekemistä. Oh. Ja mä unohdin sun synttärit. Mä oon